ladies and gentlemen, tasavallan presidentti. Ladies and gentlemen, mina damer och herrar, ladies and gentlemen, hyvät naiset ja herrat. Kylmän sodan runtelema maailma. Tarvitsemme veljeyttä näissä Avaa kisan. missä Juho Kusti on? Kuollut. Se on kuollut. Onko? Voi, surullinen Juho. Avaa kisat. Avaa kisat. Lehdistö on hyvä ja aloittaa. Herra presidentti, oletteko tyytyväinen näiden olympiakisojen avajaisohjelmaan? No, mitä Sorsa rehvasteli iltakoulussa, niin hyvin oli kaikki mennyt. No, meilläkin menee hyvin. Vastasiko tuo avajaisohjelman taso mielestänne tuota 158 miljoonan markan budjettia? No en minä tiedä. Sorsan idea tämä oli, että kysykää Sorsalta. Sorsa tietää kyllä. Herra pääministeri, on väitetty, että tuollaisen ohjelman rakentaisi 10 000 markalla. Miten kommentoisitte tällaista kritiikkiä? Meillä oli budjetille asetettu tietyt raamit, joiden puitteissa me pelattiin. Entä missä ovat puuttuvat miljoonat? Missä se oli? No, missä Keksii jotain. Kyllä ne melkein käsittääkseni täytyy olla Sorsalla kaikki. Sorsa sen se. Me kiitetään lehdistöä ja eikö me lopeta tää? Kiitos. Kultarantaa saada. Mitäs helvettiä, eikös me mennä villisikoja ampumaan Leningradiin? Joo, mutta on viime viikolla. Katsos peikään. Auta.